osallisuus, yhteenkuuluvuus, ystävät ja kaverit on tärkeitä ihan kaiken ikäisille, ihan niistä pienistä lapsista meihin aikuisiin saakka. Ilman niitä semmoisia läheisiä tärkeitä ystävyyssuhteita tai mukavien kavereiden muodostamaa porukkaa, niin ihmisen psykologiset perustarpeet ei täyty, ja silloin ihminen alkaa yleensä voimaan huonosti. Sosiaaliset taidot kehittyy siellä lapsuudessa, mutta ei välttämättä ihan automaattisesti. Niitä pitää päästä harjoittelemaan. Pitää olla joku semmoinen porukka, missä on suunnilleen samanikäisiä, vertaisia. Semmoinen, missä se jotenkin pitää osoittaa niitä omia taitoja, ansaita se toisten luottamus ja pystyä toimia yhdessä muiden kanssa. Ja tässähän tietysti varhaiskasvatus on ihan se ainutlaatuisen, ehkä täydellinen paikka, missä niitä taitoja pystyy harjoittamaan. Eli nyt tänään lähdettiin miettimään sitä, että miltä se tuntuu, kun saa leikkiä niiden kavereiden kanssa siellä varhaiskasvatuksessa, olla ryhmässä ja tehdä mukavia asioita yhdessä. Miltä se ehkä tuntuu, jos jää ulkopuolelle, jos ei niitä kavereita olekaan. Ja mitä me aikuiset voitaisiin tehdä, jotta kaikilla lapsilla olisi se oma oikeus kuulua ryhmään ja saada leikkiä niiden mukavien kavereiden kanssa. Ne on niin vaikeita kysymyksiä, että me päätettiin kysyä niitä asian ihan niiltä oikeastaan ainoita oikeita asiantuntijoita, eli pieniltä lapsilta itseltään. Meillä on Elsi ja Sebastian, molemmat on noin 2,5-vuotiaita, ja he kertoo meille vastauksia näihin kysymyksiin. Annetaan ekaksi vuoro Sebastianille. Mitä kaikkea kivaa sä voit tehdä kavereiden kanssa? Liukua liukumäestä. Okei. Okay. Ja pyöräipä. Ja liikua viukumäestä. Ja keinua. Ja potkia jalkapalloa. Ja rakentaa hiekkakakkuja. Ai jaa, kuulostaa tosi hauskalta. Ja leipuakin. Ai leipua. Miltä se sitten tuntuisi, jos joku ei ottaiskaan mukaan leikkeihin? Harmittaisi. Että se on saanut uudestaan. Tosisitko mukaan leikkiini? Ja tosisitko keinumaan mun kanssa? Ja minä leipuakin. Ja pyöräiväkin. Valtavasti kivoja asioita, mitä voi tehdä. Voi keinua ja leipua ja vaikka mitä. Mutta se, jos ei pääsekään mukaan leikkeihin, niin se harmittaisi. Se harmittaisi todella kovasti. Mutta fiksuna poikana Sebastianilla oli siihenkin jo ratkaisuja. Sitten kannattaa kysyä uudestaan. Miettiä, että mikä voisi olla semmoinen oma tai yhteinen toiminta, mihin pääsisi niiden kavereiden kanssa leikkimään. Mutta kysytään asiaa vielä uudestaan Elsiltäkin oikeastaan. Tässä kohtaa erityisesti sitä, että miltä se tuntuisi, jos jäisi jostain syystä ulkopuolelle. Sitten tulee pipi ja sitten tulee oite. Niin, siitä tulee pipi ja tulee surulliseksi. Tulee oikeastaan niin surulliseksi, että se koko äänikin muuttuu ihan pieneksi kuiskaukseksi. Jotenkin jää helposti meiltä aikuisilta kuulematta. Tämä on se syy ehkä, miksi meidän tarvitsisi saada jotenkin rakennettu enemmän semmoista tilaa ja rauhaa. Se, että me kuullaan ne pienten lasten pienet äänet, joilla he yrittää meille kertoa, että mistä syystä on tullut pipi tai tullut surulliseksi. Ja vähän niin kuin Tuve Janssonin Näkymätön nimi, että jos sä jäät ulkopuolelle ja koet jotenkin pahaa oloa, niin susta tulee näkymätön ja kuulumaton ja huomaamaton. Ja siinä on se ongelma, että silloin me aikuiset ei pystytä auttamaan, kun me ei tiedetä, että se tuntuu pahalta. Mutta mitäs me aikuiset sitten voitaisiin tehdä? Kuunnellaan siitä seuraavaksi. Mitä aikuiset vois tehdä semmoista, että kaikilla lapsilla olisi kavereita ja kivoja leikkejä päivässä? Mitä aikuiset vois tehdä? Haitaa. Ja sen mielestä aikuiset vois hoitaa. Mitä se hoitaminen sitten oikeastaan tarkoittaa? Mä kurkkasin siitä tuolta meidän VASUn perusteiden puolelta. Ja VASUn mukaan hoito on fyysisistä perustarpeista huolehtimista sekä tunnepohjaista välittämistä. Tavoitteena on, että lapsi tuntee itsensä arvostetuksi ja ymmärretyksi sekä kokee olevansa yhteydessä toisiin ihmisiin.
Vielä. Varhaiskasvatuksen hoitotilanteet ovat aina samanaikaisesti kasvatus- ja opetustilanteita, joissa opitaan esimerkiksi vuorovaikutustaitoja, itsestä huolehtimisen taitoja, ajanhallintaa sekä hyviä tottumuksia. Niinpä. Ja se on oikeastaan ihan samaa mieltä kuin meidän varhaiskasvatussuunnitelman peruste. Silloin kun lapset tulee hoidetuksi, silloin kun me hoidetaan ja kasvatetaan ja opetetaan heitä, niin silloin he voi hyvin ja silloin uskaltaa rohkeasti harjoitella niitä aina uusia taitoja. Sebastianilla oli ajatuksia siitä, mitä aikuiset voisivat tehdä, jotta kaikilla olisi kavereita. Kuunnellaan seuraavaksi. Mitä aikuiset voisi tehdä, että kaikilla olisi kavereita ja kivoja yhteisiä leikkejä? Jutella. Jutella. Jutella lasten kanssa, niinkö? Ei, jutella aikuisten kanssa. Okei, voisiko aikuiset sopia yhteisesti asioita? Voit. Okei. Niinpä. Me aikuiset voidaan jutella yhdessä ja päättää, että mitä me tehdään, että kaikilla lapsilla on niitä kivoja kavereita ja mukavia leikkejä siellä varhaiskasvatuksessa ja vähän kaikissa muissakin ympäristöissä. Siksi tällä viikolla, siksi meillä on varhaiskasvatussuunnitelman perusteet ja siksi meillä on paikalliset vasut. Ja siksi tälläkin viikolla otetaan vasuista vauhti. Vauhti ottaa myös lapset. Aina ei tarvitse istua paikallaan. Vähän niin kuin Sebastian voi kummastella, että minkä takia nyt istutaan, kun nyt voitaisiin tehdä jotakin muutakin. Kulta, pysytkö siellä istumassa? Miksi?